Nimeni on Aleksi. Ennen olin rikas mies. Minulla oli kaikki. Minulla oli todella kaikki, mitä tarvitsin. Minulla oli vaimo, joka rakasti minua. Minulla oli iso talo, nopeat autot ja paljon rahaa. Monet ihmiset ihailivat minua. Rahan ansiosta tunsin oloni turvalliseksi ja vahvaksi. Luulin, että hallitsen kaikkea. Arkeni oli täynnä luksusta. Ostin uusia ja kalliita vaatteita. Söin usein hyvissä ravintoloissa. Raha ei ollut minulle ongelma. En murehtinut huomisesta. Tärkeä oli vain tämä päivä. Joka aamu heräsin suuressa makuuhuoneessani. Sänky oli pehmeä ja huone hiljainen. Palvelijani keittivät kahvini ja toivat aamupalan. Minun ei tarvinnut tehdä mitään itse. En kokannut, en siivonnut ja tuskin tein töitä. Elämä oli minulle helppoa. Kun katsoin peiliin, hymyilin, pidin itseäni menestyneenä miehenä. Uskoin, että tämä elämä jatkuisi ikuisesti. Minulla oli paljon ihmisiä ympärilläni. He tulivat rahani takia. He nauroivat vitseilleni ja olivat jokaisissa juhlissa. Maksoin ruuat, matkat ja kaiken muun. Huomio tuntui minusta hyvältä. Luulin, että se on aitoa ystävyyttä. En koskaan miettinyt, mitä tapahtuu, jos rahani loppuvat. Minulle oli selvää, että he pysyvät. Eräänä päivänä katsoin taloni ikkunasta ulos. Kaupunki levittäytyi allani. Kaduilla oli paljon ihmisiä. He kiirehtivät töihin. He näyttivät väsyneeltä ja stressaantuneelta. Ajattelin, etten ole kuten he. Minun elämäni oli kevyempää. Minulla ei ollut huolia eikä pelkoa. Tunsin olevani heitä ylempänä. Uskoin, että rahani pysyvät aina. Siksi käytin yhä enemmän. Ostin lisää autoja. Matkustin erittäin kalliisiin paikkoihin. Tein suuria lahjoja. Halusin kokea aina lisää. Enemmän iloa. Enemmän jännitystä. En koskaan pysähtynyt miettimään. En säästänyt rahaa. Minusta kaikki näytti loputtomalta. Olin sokea tulevalle. En nähnyt vaaraa. Sitten eräänä päivänä yritykseni sai suuria ongelmia. Menetin hieman rahaa. Aluksi en huolestunut. Ajattelin voivani ratkaista ongelman. Luulin, ettei se ole paha. Mutta ongelma kasvoi. Ja kasvoi vielä lisää. En halunnut uskoa sitä. Käytin silti rahaa. Elin yhä kuin ennen. Uskoin kaiken korjaantuvan. En halunnut muuttua. Luulin, että kaikki menee paremmaksi. Mutta se ei mennyt. Yritykseni menetti yhä enemmän rahaa. Minun täytyi myydä ensin yksi auto, sitten vielä toinen. Sitten iso taloni, jota rakastin. Se oli unelmataloni, ja nyt minun piti luopua siitä. Ystäväni lakkasivat soittamasta minulle. He eivät enää tulleet juhliini. En ollut enää rikas. He eivät tarvinneet minua enää. Istuin yksin pienessä asunnossa, joka oli kylmä ja tyhjä. Katsoin puhelintani, joka makasi hiljaa nurkassa. Oli hiljaista. Kukaan ei soittanut. Kukaan ei kysynyt minusta. Tunsin oloni yksinäiseksi. Silloin ymmärsin sen vihdoin. Rahani olivat poissa, myös ystäväni olivat poissa, valta oli poissa. Suuri elämäni oli ohi, olin yksin, ilman tukea. Minulla ei ollut mitään, minulla ei ollut ketään. Luulin olevani maailman kuningas, mutta nyt olin vain mies ilman mitään. En tiennyt mitä tehdä, en tiennyt minne mennä. Tarinani alkoi vasta nyt. Istuin pienessä asunnossani. Huone oli pimeä ja hiljainen. Ei ollut suurta sänkyä, ei hopeista hedelmätarjotinta, ei pehmeitä tyynyjä lohduttamassa minua. Vain yksinkertainen tuoli, pieni pöytä ja kova patja lattialla, jotka eivät tuoneet turvaa. Katselin ympärilleni ja tunsin tyhjyyden. Tämä oli nyt kotini, ja se tuntui yksinäiseltä. Se tuntui kylmältä. Olin menettänyt kaiken. Vanha elämäni oli poissa. En voinut uskoa sitä.
Miten tämä saattoi tapahtua? Miten saatoin pudota niin nopeasti? Otin puhelimeni käteen ja toivoin sen soivan. Ei viestejä, ei puheluja. Ystäväni olivat poissa. Ennen he soittivat minulle joka päivä. He kysyivät juhlista, ruuasta ja matkoista. Nyt oli hiljaista. Selasin puhelimeni yhteystietoja. Niin monta nimeä, mutta tiesin totuuden. He eivät välittäneet minusta. He välittivät rahastani. Ja nyt kun rahani olivat menneet, hekin katosivat. Olin yksin ja tunsin oloni eksyneeksi. Menin ikkunan luo ja katsoin ulos. Ulkona ihmiset liikkuivat nopeasti. Heillä oli työt, perheet ja paikat, joihin mennä. Ennen olin kuin he. Ei, ennen olin heidän yläpuolellaan. Katsoin alas kadulle. En ollut enää erityinen. Olin enää yksi mies muiden joukossa. Kukaan ei katsonut ikkunaani. Ketään ei kiinnostanut, että olin siellä. Tunsin itseni pieneksi ja merkityksettömäksi. Tunsin itseni näkymättömäksi kuin en olisi olemassa. Ajattelin menneisyyttäni. Muistin suuret juhlat, kalliit vaatteet, kovan musiikin ja naurun, joka täytti yöt. Muistin yöt täynnä naurua ja jännitystä ystävien kanssa. Mutta nyt nuo muistot sattuivat. Ne tuntuivat kaukaisilta kuin kaunis uni, joka on ohi. Halusin takaisin. Halusin vanhan elämäni. Mutta oli liian myöhäistä. Olin tehnyt valintani ja nyt maksoin hinnan. Vatsani kurni kovaa. Avasin jääkaapin. Se oli melkein tyhjä. Yksi pullo vettä. Muutama viipale leipää. Ja vähän vanhaa juustoa. Se oli kaikki, mitä minulla oli. Ennen söin parhaissa ravintoloissa ja tilasin kalleimmat annokset. Nautin elämästä täysillä. Nyt minun piti säästää jokainen sentti, enkä pitänyt tunteesta. Istuin alas ja söin hitaasti. Leipä oli kuivaa ja juusto kovaa. Mutta minulla ei ollut vaihtoehtoa. Tämä oli nyt elämäni. Tarvitsin työn. Tarvitsin rahaa selviytyäkseen. Mutta en ollut koskaan tehnyt töitä kuten tavalliset ihmiset. Olin aina se pomo, joka teki päätökset. Nyt minun piti aloittaa ihan alhaalta. Minulla ei ollut taitoja. Minulla ei ollut kokemusta. Kuka palkkaisi minut? Kuka antaisi minulle mahdollisuuden? Tuo ajatus pelotti minua ja tunsin oloni eksyneeksi, mutta minulla ei ollut muuta valintaa. Jos halusin selviytyä, minun piti muuttua ja sopeutua. Seuraavana aamuna lähdin asunnostani. Oli kylmä ja vedin vanhan takkini tiukemmin ympärilleni. Kävelin kaduilla ja etsin työtä. Menin kauppoihin, ravintoloihin ja toimistoihin. Joka paikassa vastaus oli sama. Ei kokemusta, ei työtä. Ihmiset katsoivat minua epäluuloisesti. Tunsin olevani kuin ei kukaan, joka etsi mahdollisuutta. Jotkut pudistivat päätään, toiset vain käänsivät katseensa. Minun piti todella taistella muuttaakseni tilanteeni. Hengitin syvään ja jatkoin matkaa. Jossain tuolla ulkona täytyi olla mahdollisuus minulle. He eivät nähneet vahvaa miestä. He eivät nähneet johtajaa. He näkivät eksyneen miehen. Miehen ilman mitään. En ollut koskaan tuntenut itseäni niin heikoksi. Sinä yönä makasin patjallani ja tuijotin kattoa. Ympärilläni oleva pimeys tuntui raskaalta. Kehoni oli väsynyt ja sydämeni raskas kuin kivi. Minulla ei ollut työtä, rahaa eikä ystäviä. Yksinäisyys kietoi minut kuin kylmä tuuli. Mutta ensimmäistä kertaa ymmärsin jotain tärkeää. En ollut erityinen. En ollut koskematon. Olin vain ihminen kuten kaikki muut, ja jos halusin tulevaisuuden, minun piti rakentaa se omin käsin. Oli aika muuttaa elämäni. Päivät kuluivat hitaasti, jokainen tuntui ikuisuudelta. Rahani olivat melkein loppu. Jääkaappi oli tyhjä, ja taskuissani oli vain muutama kolikko. Tarvitsin työn.
Minun piti selviytyä. Mutta kukaan ei halunnut palkata minua. Minulla ei ollut taitoja, ei kokemusta, ei mitään tarjottavaa. Mies, jolla ennen oli kaikki, oli nyt ilman mitään. Kävelin kaduilla ja toivoin tilaisuutta, mutta jokainen ovi pysyi suljettuna. Jokainen vastaus oli sama. Ei. Eräänä päivänä istuin puiston penkillä ja seurasin ihmisiä. He kulkivat ohi. Joillakin oli työ, toisilla perhe ja vastuu. He näyttivät kiireisiltä, tärkeiltä. Ennen olin tuntenut samoin kuin olisin korvaamaton. Nyt tunsin oloni eksyneeksi ja pieneksi. Olin viettänyt vuosia jahdaten luksusta. Nyt jahtasin jotain yksinkertaista, jotain, joka toisi turvaa. Oli outoa, miten kaikki oli muuttunut. Ajattelin unelmia, jotka minulla kerran oli, ja miten halusin toteuttaa ne. Nyt kaikki tuntui kaukaiselta ja saavuttamattomalta. Katselin ihmisiä ja mietin, olivatko he kokeneet samanlaisia aikoja. Olivatko hekin joskus seisseet varjossa ja kysyneet, miten jatkaa. Ehkä jokaisella oli omat taistelunsa. En halunnut luovuttaa. En halunnut menettää toivoa. Ehkä jonain päivänä nousen taas ja taistelen unelmieni puolesta. Ennen en murehtinut ruuasta, vuokrasta tai laskuista. Elin elämäni ajattelematta paljon rahaa tai työtä. Nyt ne olivat suurimmat huoleni. Elämä oli muuttunut ja minun oli vaikea hyväksyä sitä. Eräänä iltana näin pienen ravintolan. Ikkunassa roikkui kyltti. Etsitään työntekijöitä. Sydämeni löi nopeammin. Ehkä tämä oli tilaisuuteni. Vedin syvään henkeä ja astuin sisään, vaikka olin hermostunut. Ilma tuoksui paistetulta ruualta ja se teki minut nälkäiseksi. Lattia oli tahmea ja tunsin oloni epämukavaksi, mutta tiesin, että minun täytyi yrittää. Työntekijät liikkuivat nopeasti. He huusivat toisilleen ja ilmapiiri oli kova ja kiireinen. Aivan toisenlainen kuin vanha elämäni, jossa kaikki oli järjestyksessä ja rauhallista. Epäröin. Voisinko todella työskennellä täällä? Pystyisinkö siihen? Mutta minulla ei ollut vaihtoehtoa. Tarvitsin kipeästi rahaa pärjätäkseni. Menin tiskille ja kysyin esimiestä. Mies, jolla oli valkoinen esiliina, tuli luokseni. Hän katsoi minua päästä varpaisiin, aivan kuin testaten taitojani. Oletko työskennellyt ravintolassa ennen? Hän kysyi vakavana. Pudistin päätäni ja vastasin rehellisesti. En, mutta voin oppia. Hän huokaisi ja näin, ettei hän ollut vakuuttunut. Tarvitsemme nopeita työntekijöitä. Ahkeria työntekijöitä. Oletko valmis pyyhkimään pöytiä ja tiskaamaan astioita? Epäröin hetken, sillä tiesin työn olevan raskasta, mutta halusin yrittää. Sitten nyökkäsin päättäväisesti. Kyllä, olen valmis. Pomo antoi minulle esiliinan. Aloitat huomenna, hän sanoi. Sydämeni hypähti ilosta ja helpotuksesta. Minulla oli vihdoin työ. Se ei ollut hieno, se ei ollut mahtava. Mutta se oli jotain. Se oli ensimmäinen askel muuttaa tilanteeni. Tunsin, että sain taas otteen elämästäni. Kun lähdin ravintolasta, tunsin toivon kipinän. Ehkä tämä oli uuden luvun alku elämässäni. Minun täytyi ponnistella ja olla valmis kovaan työhön. Tiesin, ettei se olisi helppoa, mutta olin päättänyt tehdä parhaani. Sinä iltana kävelin kotiin outo tunne sydämessäni. Olin yrittänyt koko elämäni tulla rikkaaksi. Halusin olla kaikkien yläpuolella ja saada elämän parhaat asiat. Nyt aloitin aivan pohjalta. Se satutti ylpeyttäni. Tiesin kuitenkin, että se oli ainoa tie eteenpäin kohti uutta elämää. Seuraavana aamuna tulin töihin aikaisin ollakseni valmiina.
Keittiö oli kuuma ja ruoan tuoksu oli vahva. Työ oli raskasta. Pesin astioita, pyyhin pöytiä ja kannoin painavia tarjoiluvateja. Selkääni särki ja käteni kipisivät kovasta työstä. Vanha elämäni tuntui hyvin kaukaiselta. Ei enää hienoja pukuja, ei kultaisia kelloja. Sen sijaan pidin ylleni sidottua esiliinaa. Päivääni säästivät vain hiki, saippua ja väsyneet jalat. Se ei ollut helppoa ja usein halusin luovuttaa. Mutta ensimmäistä kertaa tunsin jotain aitoa. Tunsin ansaitsevani paikkani ja tekeväni jotakin tärkeää. Työn jälkeen istuin ravintolan eteen. Paitani oli märkä hiestä ja jalkojani särki. Mutta taskussani oli rahaa. Ei paljon, vain muutama seteli, mutta ne olivat minun. Olin ansainnut ne itse kovalla työllä ja vaivalla. Kukaan ei ollut antanut niitä minulle. Kukaan ei ojentanut niitä hopeisella tarjottimella. Katsoin seteleitä pitkään ja mietin. Se oli pienin summa, jota olin koskaan pitänyt kädessäni. Silti se merkitsi eniten, koska se oli uuden alkuni merkki. Sinä yönä makasin patjallani ja ajattelin päivän tapahtumia. Käteeni olivat karheat ja täynnä pieniä haavoja. Kroppani oli väsynyt, mutta sydämeni tuntui erilaiselta. Se tuntui vahvemmalta. Olin uskonut koko elämäni, että raha tekee minut vahvaksi, mutta todellinen voima tuli muualta. Se tuli vaivasta, kovasta työstä ja uudesta alusta. Olin menettänyt kaiken, mutta ehkä aloin juuri löytää itseäni. Viikot kuluivat ja jatkoin työskentelyä. Käteni kovettuivat keittiön työstä. Selkääni särki usein, mutta en lopettanut. Tulin töihin aikaisin ja lähdin myöhään. Annoin kaikkeni, vaikka olin kuinka väsynyt. Työ oli raskasta, mutta opin paljon. Opin olemaan nopea. Opin toimimaan paineessa ja olemaan luovuttamatta, vaikka tehtäviä oli paljon. Joka ilta palasin kotiin aivan uupuneena. Mutta toisin kuin ennen, en ollut tyhjä. Rakensin jotain uutta, ja se antoi minulle voimaa. Muutuin ja tulin vahvemmaksi. Aloin nähdä asioita, joita en ennen huomannut. Ravintolan ihmiset eivät olleet rikkaita, mutta he olivat onnellisia. He nauroivat usein ja nauttivat työstään. He auttoivat toisiaan vaikeina hetkinä. He tekivät töitä kuin yksi tiimi, ja se tuntui hyvältä. Heitä eivät kiinnostaneet kalliit vaatteet tai nopeat autot. Nuo asiat eivät olleet heille tärkeitä. He halusivat vain tehdä työnsä hyvin ja ilahduttaa asiakkaita. Se oli minusta outoa. Vanha elämäni antoi minulle kaiken, mitä voi toivoa. Minulla oli rahaa, hienoja tavaroita ja paljon vapaa-aikaa. Mutta en ollut koskaan todella onnellinen. Usein tunsin itseni yksinäiseksi kalliiden esineideni keskellä. Nyt, tässä uudessa elämässä, löysin ilon pienistä asioista. Huomasin, että onni ei tule rahasta, vaan ihmisistä ympärillämme. Halusin oppia heistä lisää ja nauraa heidän kanssaan. Tuntui hyvältä olla osa jotakin suurempaa. Eräänä iltana työn jälkeen istuin ulkona vanhemman työntekijän, Markun kanssa. Hän oli työskennellyt ravintolassa jo monta vuotta ja tunsi työt hyvin. Hän pyyhki kädet ja katsoi minua. Teet kovaa työtä, hän sanoi nyökäten arvostavasti. Se on hyvä. Mutta pelkkä kova työ ei riitä. Tarvitset myös kärsivällisyyttä, nyökkäsin. En kuitenkaan ollut varma, mitä hän tarkoitti. Ajattelin yhä vanhaa elämääni. Rikkautta. Rahaa. Uskoin edelleen, että raha on vastaus. Mutta jokin oli nyt muuttunut. En viettänyt iltojani enää yksin. Ravintolassa minulla oli ihmisiä, joiden kanssa puhua. Ihmisiä, joita menneisyyteni ei kiinnostanut. He eivät kysyneet rahastani, talostani tai autoistani. Heille olin vain työntekijä kuten he.
Ja ensimmäistä kertaa en tuntenut oloani vieraaksi tässä maailmassa. Tunsin kuuluvani joukkoon, kuin olisin vihdoin löytänyt paikan. Säästin rahani hyvin tarkasti. Jokainen euro oli minulle tärkeä. En tuhlannut rahaa kalliisiin tavaroihin, joita ennen ostin usein. Maksoin vuokrani ajallaan. Ostin ruokaa, joka oli yksinkertaista, mutta ravitsevaa. Ja laitoin vähän rahaa syrjään tulevaisuutta varten. Se eteni hitaasti, mutta se oli edistystä. Ajattelin usein vanhoja ystäviäni. Heitä, jotka olivat hävinneet eikä antaneet enää ystävyyden tunnetta. Kukaan heistä ei ollut koskaan tehnyt kovaa työtä rahansa eteen. Kukaan ei tiennyt, miltä tuntuu taistella elämästä. Ehkä siksi he eivät koskaan jääneet. Eräänä iltana katsoin itseäni peilistä. Näin toisen miehen. Kasvoni olivat laihemmat. Silmäni olivat vakavammat ja kypsemmät. Entinen ylimielinen hymy oli poissa. En nähnyt enää rikasta miestä, näin työntekijän, joka taisteli kovaa ja yritti rakentaa elämänsä uudelleen. Se oli outoa. Olin menettänyt paljon, mutta en tuntenut itseäni enää yhtä eksyneeksi. Ensimmäistä kertaa olin vähän ylpeä itsestäni ja edistymisestäni. Töissä seurasin esimiestä tarkasti. Näin, miten hän ratkaisi ongelmia ja piti kaiken käynnissä. Kuuntelin tarkasti. Opin hänen strategioistaan ja tavastaan kohdata muut. Ja hitaasti aloin ymmärtää, että menestys ei ole vain rahaa, vaan myös kovaa työtä ja päättäväisyyttä. En ollut enää vain tiskari. Opin, miten yritys toimii. Se oli pieni yritys, mutta elävä. Ensimmäistä kertaa sain uuden ajatuksen. Ehkä, vain ehkä, voin joskus rakentaa oman yrityksen. Sinä yönä makasin valveilla ja tuijotin kattoa. Unelmani olivat nyt erilaisia. En enää haaveillut kultaisista kelloista tai suurista juhlista. Haaveilin pienestä kaupasta, ehkä kahvilasta tai pikkubutiikista. Kuvittelin yksinkertaisen elämän, jossa olin onnellinen. Elämän, jonka olin rakentanut omilla käsilläni. Olin vielä kaukana tavoitteesta, mutta olin uudella tiellä. Paremmalla tiellä, joka antoi minulle toivoa. Pitkästä aikaa tunsin toivon valon sydämessäni. Kuukaudet kuluivat ja jatkoin työtä. Työ, joka ennen tuntui mahdottomalta, muuttui normaaliksi. Käteni nopeutuivat ja kehoni vahvistui. Pääni selkeni ja kohtasin uudet haasteet luottavaisena. En enää vain pessyt astioita. Autoin keittiössä, pilkoin vihanneksia ja tein yksinkertaisia annoksia. Otin tilauksia ja opettelin puhumaan ystävällisesti asiakkaille. Opetin jopa uusia työntekijöitä ja näytin heille oppimani. Pomo huomasi kehitykseni ja kovan työni. Eräänä päivänä hän otti minut sivuun. Olet oppinut paljon, hän sanoi ylpeänä. Jos jatkat näin, voit edetä. Hänen sanansa jäivät mieleeni ja antoivat lisää motivaatiota. Näin täällä ensimmäistä kertaa tulevaisuuden. Ehkä en vain selviäisi. Ehkä kasvaisin ja saavuttaisin tavoitteeni. En miettinyt enää joka päivä vanhaa elämääni. Menneisyys tuntui toiselta maailmalta. Maailmalta, joka ei enää kuulunut minulle. Ajatukseni olivat nyt tässä hetkessä, pienissä päivittäisissä voitoissa. Ensimmäinen kerta, kun selvisin kiireisestä illasta ilman virheitä. Ensimmäinen kerta, kun asiakas kiitti hyvästä palvelusta. Ensimmäinen kerta, kun näin pienen plussan palkkalapussa. Nuo hetket tuntuivat paremmilta kuin yksikään kallis juhla. Ne olivat totta. Ne olivat minun. Eräänä iltana lähdin työstä kotiin. Yöilma oli viileä ja raikas ja herätti aistini. Kaupunki näytti erilaiselta kuin ennen. Ennen näin sen ylhäältä, suurelta parvekkeeltani, jossa tunsin usein yksinäisyyttä. Nyt näin sen kadulta, ihmisten keskeltä
jotka nauroivat ja juttelivat. Se oli uusi näkökulma, ja tunsin olevani lähempänä maailmaa. Kaupungin valot loistivat kirkkaasti, ja tiesin olevani oikealla tiellä. Olin jahdannut rahaa pitkään ja luullut sen tuovan onnen, mutta onni ei ollut ostettavissa. Se löytyi merkityksestä, työstä ja ihmisistä ympärilläni. Nyt ymmärsin sen. Sinä iltana istuin pienessä pöydässäni muistikirjan kanssa. Kirjoitin ideoita paperille. Pieniä liikeideoita, yksinkertaisia ja realistisia, jotka halusin toteuttaa tulevaisuudessa. En ollut vielä perillä, mutta minulla oli jotain uutta. Oikea suunnitelma. Matkani ei ollut ohi. Monella tavalla se oli vasta alkamassa. En pelännyt enää tulevaisuutta. Olin valmis antamaan kaikkeni. Päivät muuttuivat viikoiksi ja jatkoin eteenpäin. Säästöni kasvoivat hitaasti, mutta ne kasvoivat. Seurasin muita, opin heiltä ja suunnittelin askeleeni. Minulla ei ollut enää kiire. Nyt tiesin paremmin. Menestys ei tarkoita nopeutta. Menestys tarkoittaa kärsivällisyyttä, vaivaa ja viisaita päätöksiä. Tein kovasti töitä. Mutta tein myös fiksusti töitä. Ja hitaasti näin edessäni uuden tien. Tien, jonka rakensin itse kivi kiveltä. Eräänä päivänä puhuin pomolle, vanhalle miehelle, joka oli opettanut minulle paljon. Kerroin hänelle ajatukseni pienestä ruokakärrystä. Ei mitään suurta, mutta hyvää. Hän kuunteli, ja kun lopetin, hän hymyili. Olet päässyt pitkälle, hän sanoi. Sinulla on nyt oikea asenne. Nuo sanat merkitsivät minulle paljon ja antoivat lisää voimaa. Muutama kuukausi sitten olin mies, joka oli epäonnistunut. Nyt olin mies, jolla oli tavoite. En jahdannut enää rikkautta. Jahdoin parempaa, turvaa, merkitystä ja elämää, josta voin olla ylpeä. Ajan kanssa säästin tarpeeksi rahaa. Se ei ollut paljon, mutta se oli minun. Löysin pienen kärryn vilkkaalta kadulta, josta pidin. Se oli minun, ja se oli tärkeää. Tein joka päivä kovasti töitä. Laitoin ruokaa rakkaudella ja palvelin asiakkaita hymyillen. Opin koko ajan lisää. Se ei ollut helppoa, mutta rakastin sitä. En ollut enää mies, joka tuhlasi rahaa ajattelematta. Olin mies, joka ymmärsi arvonsa. Jokainen euro tuntui todelta, koska olin ansainnut sen. Eräänä iltana katselin kaupunkia. Samaa kaupunkia, jossa olin tuntenut itseni ensin mahtavaksi, sitten eksyneeksi ja nyt uudesti syntyneeksi. Olin kaatunut, mutta olin noussut taas. En entisenä rikkaana miehenä, vaan vahvempana miehenä, joka tiesi, mikä on tärkeää. Olin menettänyt kaiken, mutta lopulta löysin itseni. Ja se oli enemmän arvoista kuin mikään omaisuus. Kiitos paljon, että käytit aikaa tarinani lukemiseen. On minulle tärkeää, että olet täällä ja jaat tämän matkan kanssani. Toivon, että sait jotain irti Aleksin tarinasta ja hänen muutoksestaan. Meillä jokaisella on unelmia ja haasteita elämässä. On tärkeää, ettei koskaan luovuta, vaikka ajat ovat vaikeita. Mitkä ovat sinun tavoitteesi? Mitä haluat saavuttaa elämässä? Haluaisin kuulla niistä lisää. Jaa ajatuksesi ja unelmasi kommenteissa. Puhutaan niistä ja tuetaan toisiamme. Jos olet kiinnostunut muista tarinoista tai erityisistä aiheista, kerro minulle. Haluan varmistaa, että jakamani tarinat ovat sinulle hyödyllisiä ja viihdyttäviä. Kiinnostavatko sinua tarinat ystävyydestä, seikkailusta tai ehkä omasta kasvusta? Odotan innolla toiveitasi ja kirjoitan tarinoita, joita haluat kuulla. Suunnittelen myös tarjoavani hyödyllistä oppimateriaalia. Kiinnostaisiko sinua opintopaketti PDF-muodossa? Se voi auttaa parantamaan suomeasi ja samalla tarjota jännittäviä tarinoita. Jos olet kiinnostunut,
Kerro siitä minulle. Voimme yhdessä kehittää kielitaitoasi. Kiitos vielä kerran katsomisesta. Odotan kommenttejasi ja ideoitasi. Kasvakaamme yhdessä ja löydetään uusia tarinoita. Palautteesi on tärkeää ja haluan, että rakennamme hienon yhteisön. Pysy motivoituneena ja usko itseesi, sillä voit saavuttaa kaiken mitä tahdot.